Tervetuloa maalaamaan hetki tänne sateiseen metsään. Minä olen maalannut tämän pohjan joskus aikaisemmin. Jämämaaleja laittanut siihen, mitä jäänyt muistotauluista. Ja sitten vielä nyt laitoin vähän mustaa ja hieroin sen tämmöisellä liinalla. Ja siitä tuli tänne. Tämähän on jo itsessään aika kiva, mutta jonkinlaista metsää sinne haluaisin tuoda. Mä laitan tänne taustalle kaukaisempia puita. Ja sinne mustaa, punaista ja valkoista. Sitten on vähän isompia seuraavat puut tänne. Lisäsin vähän valkoista lisää siihen. Mä laitoin keltaista sinne joukkoon, niin silleen näitä highlightseja tänne korostetaan. Tää saa jäädä aika semmoiseksi maalatun näköiseksi. Ei tarvikaan olla mitenkään realistisen näköinen. Semmoista tästä ei nyt näköjään tule, mutta ei tarvikaan. Töpötellään puukuot. Muutetaan tää männyksi. Katsotaan, minä sotkin sinne keltaista, punaista, mustaa ja valkoista. Saadaan semmonen oranssittava runko. Joo, nyt sieltä alkoi. Hänestä tulee nyt mänty. Tulisiko tästä? Tääkin voisi olla mänty. Se voisi olla liian paksu. Minkälainen tommonen? Opsa. Tänne myös. Nämä on vähän tällaisia pystykuoleen näköisiä, mutta kyllä me tänne vielä kuule tehdään myös ihan noita vihreyttäkin. Katsotaan. Vai tehdäänkö? Miten tää alkaa tästä muodostua? Ai että kun siinä videolla ei varmaan näy, mutta täällä on niin hienoja näitä sävyjä täällä taustalla. Vaikka itse sanookin, niin
kuusia. Näihin kans oksia. Aika vaalea saa olla. Tosi vaalea harmaa. Tulisiko tää vai yksi? Laskeutuu silleen. Sitten tänne. Ja täälläkin lähtee joku vesipisara oli tehnyt sinne tollasen valmiin viivan, niin tehdään me nyt siihen sitten oksia. Joo. Ai että. No totta kai täytyy sitten vanhassa metsässä olla naavaa. En ole nyt ihan varma näistä juurista. Pois. Ei. Mistä se tuli? Me teetään tämmösen metsänvihreän ihan vaan sekoittamalla mustaa ja keltaista. Ja jonnekin tännehän nyt pikkusen haluaisin kuitenkin sitten. Olisiko me tänne vähän? Siis näitä kuusen oksiahan on silleen ihana maalata, kun näähän ei tarvi olla mitenkään tarkkoja. Ainakaan nyt tän tyyppisissä. Tällä hetkellä se näyttää tuolta. Tuolla on minun hieno viritelmä. Pitänee jatkaa tää myöhemmin loppuun, kun alkaa loppua akkuja. Kello alkaa olla aika paljon, mutta kiitos oikein paljon kun katsoit. Katsotaan minkälainen tästä loppupeleistä tulee sitten. Hei hei!